näyttää hauskalta. Se kaikki oli pienen ihmislapsen pitää halutakin. Ei sentäs tuonne, vaan tuonne. Musta vähän tuntuu, että nämä Tapanin reitit on vähän epäilyttäviä. On märkä. Sanonta etsiä neulaa heinäsuosta on saanut uuden merkityksen. Nyt me etsitään lentokonetta järven pohjassa. Tunnelma on kuuma, kostea ja hikinen. Tässä olisi aika uuden seikkailun. Eli tervetuloa Tapsatun halpamatkoille seuraavan jakson pariin. Kyllä. Joo, me ollaan tästä nyt menossa Honkailla nyt ensimmäisenä. Ollaan tässä palan matkaa tultu. Ja siellä on 3 muuta autokuntaa. Että mennään sinne ja mennään pikkulenkki siitä ja sitten leiriytymään johonkin suuntaan. Sen näette sitten hetken päästä, että mihinkä mennään. Joo, tällainen pieni viikonloppureissu. Joo. Mutta sähän oot tehnyt autoon vähän jotain muutoksia sitten viime reissuun. Joo, no Norjan turneen jälkeen pieniä muutoksia tehty, jota ei keritty ennen Norjan reissua tekemähän, niin vähän muokkasin että se on tasainen tai niin pitemmältä alaa tasainen ja jerrykannulta pois paikka ja silloin vaan normi 10 litran kannuja. Ja panostin oikein sen verran, että öljysin sen mustaksi ja tollanen, mitä nyt haettiin Norjan reissun jälkeen, niin Ikeasta pieniä suihkukoreja, niin se löytyi siitä paikkaansa ja saatikin pienempää kolesta sinne, niin ne ei mene hukkaankaan tää. Ja nythän meillä joku 1 vesikannu, niin se olentaa hyvin tuolla, niin en tässä yhden yön reissussa enempää oikeastaan tarvittele. Ei, me pärjätään sillä. Semmoista. Eikö me jatketa matkaa, niin me ollaan siellä johonkin aikaa. Paikkakunta Honkajoki ja Amarokin ruokinta käynnissä. Juottotauko. Odotellaan vielä muita saapuvaksi tähän näin. Sieltä muut näyttääkin tulevan. Tai pari, 1 puuttuu. Reissuseuramme saapuu. Kyllä. Ja retki alkakoon. Ei varmaan näy mitään, mutta pieni pysähdys Lauhanvuoren kansallispuistossa. Mennään tuonne näkötorniin vähän kattelemaan. Juu. Katsotaan nyt vielä, mihinkä tästä vielä leiriydytään. Näkeekö vielä jotakin vähän punertavaa taivaan näkee ainakin. Täällä on Kirstiinan kaupunki. 43,7 kilometriä tuonne suuntaan. Kato vaan. Kiva kuunnella kauheita lähetystä. Tuolla on punaisia. Älä lähetä. Tänne puolelle. Jaha. Jäikö sinulle vain luu käteen vai löydettiinkö leiripaikka? Kyllä me löydettiin leiri, vaikka aika hyväkin. Laavu tuossa on ja se tuossa on siinä on joku jahtimaja tuossa on ja semmoinen. Leiri on saatu pystyyn. Joo, teltta on täällä auton takana. Siellä. Toisen teltan kanssa. Perät vastakkain. Tuolla on tuo laavukota hässäkkä. Mennäänkö sinne katselemaan ruokapolitiikkaa? Mennään. Syömisiin.
Jaha. Onko poika pulleinen? Onko syöty tarpeeksi? Vähän on hyvin syönyt olo kyllä. Hyvin syönyt olo on. Ja siis se loppu käsikin. Aloitetaan vaikka siitä, että mihin me nyt ollaan. Mihin me ollaan? Me ollaan tässä Lauhavuoren kupeessa, ei kuitenkaan kansallispuistoalueella. Että saatiin hyvin leirit pystyyn autojen viereen. Tässä muut tässä on jo mennyt nukkumaan. Tässä me ollaan vielä me ja Niko on tässä meidän seurana tässä. Istutaan nuotiolla. Parannetaan muualilmaa. Asteen se näyttää olla pakkasenkin puolella tänä yö. Tuliko nyt säätiedot? Nyt tuli säätietoitus. Jos tässä nyt hetken aikaa vielä notkuus nuotiolla ja sitten jos suunnistaisi pikkuhiljaa telttaan päin maata vapisemaan. Tai sellaisen lämpöiseen kämpperiin. Niin. Vaihtoehtoja. Tervetuloa valintojen maailmaan. Hyvää huomenta senkin, unipumpeli. Haloo. Herättäisikö? Se pihalla on lämmintä. Tai pakkasta. On. Pakkasta. Joo, -3. No ilmanko sitten on ollut vähän kylmä yö? 8 oli, kun mä aukosin silmäni. Ja yöllä kun mä kävin 6 aikaa, ei kun 5:30, niin silloin näytti 5 astetta teltan siellä lämpötila. Että Ovissa ollut kylmä. on kyllä ollut kylmä yö. Pitäisikö jostain... Ovikin ihan kuuras. Pitäisi jostain kaivella sellainen mittari, minkä niin näyttäisi niin maksimilämpötila. Olisi kiva katsoa, niin mihin se yön aikana seilaa se lämpötila. Ei nyt niinkään tää teltan sisällä, vaan niin pihalla. Nostaanko ylös ja aamupala? Melkein vois. Se rupesi olemaan aamupalat syöty ja leiri melkein kasas ja ei muuta kuin matka jatkuu. Ei talvikunnossapito, talviipas. Saavuttiin paikkaan nimeltä Katikan kanjoni. Tultiin vielä porukalla käymään tässä. On täällä kyllä vähän muutakin porukkaa. Joo. Tietysti syysloma-aikaa, niin Voi kuvitellakin, että on porukka. Vedäpäs joku tietoisku. no mitäs tietoisiko tästä? Me ollaan siis Katikan kanjonilla Kauhajoki-Pohjankankaan kansallispuiston alueella. Tää ei ole vielä sellainen kansallispuistoaluetta. Eikö tää kuulu siihen? Kyllä kuuluu, mutta niinku Mutta kuitenkin. tää on vähän erillinen plänttinsä täällä, eikö ollut? Juu, kierretään tuo lenkki. Muuttunut reitti. Onko se muuttunut sitä, mitä me ollaan viimeksi käyty? En tiedä. Jännällä. Reittiä muutetaan turvallisuussyistä maaston huomattavan kulumisen vuoksi. No, En tiedä, saa nähdä onko sama reitti kuin viimeksi. Siitä on nyt kuitenkin aikaa. on siitä hetki aikaa. Mennään katsomaan. Joo. Kyllä huomaa, että tuolla on viileämpi keli, kun tänne alhaapäin laskeutuu.
Se mikä menee ylös, tulee myös alas. Hmm. Etpä sanoikaan, ne tuu tällä puun takaa. Niin näin. No ei no aina. Onko sieltäkin sammakonkin tuo vai mitä toi on? Ei on siellä jäätä. Aina niin keväällä ja kesällä, niin tää on kyllä ihan törkeä niin paikka. Tää on vähän tällainen, tää on niin vähän harmaasti nyt. Lehdet on tippunut jo maasta, niin ei oo enää kauheasti väriä missään. Tää on vieläkään huono paikka on, mutta kyllä tää kesällä niin Ja on se varmasti jo luonto paljon vehreämmillään. Vehreämpänä niin. Kaajan hiekkasärket on siirretty kahvia. Me ollaan kyllä varmaan tätä reittiä viimeksi menty niin tuonne päin ja sitten käyty siellä ylhäällä kääntymässä ja sitten tultu tuolla yläreittiä takaisin.
reitti, mitä kuljettiin, tuo näkyy tuo silta. Niin sieltä se tuli ja jostain. Se tiesi tuosta jonkun lenkin. Joo. Elikkä vähän eri reitti tällä kertaa. Oli. Se on mennyt viimeksi jostakin ylhäältä. Joo, tuolta. Nyt mentiin enemmän täällä niinku tämän kanjonin pohjalla tämä reitti. Täytyy tulla oikein kurkkaamaan, että mistä me ollaan viimeksi kuljettu. Täältä, joo. Joo. Sitten varmaan autolle päin. Luultavasti. Vanha viholliseni, rappuset. Meinasitko ryhtyä trapetsitaiteilijaksi? Ei tää on naru. Katsotaan pääsikö yle. Tää rupee tutajaamaan niinku hyvinkin. Alku tässä jo. Joo. Vähän heiluu tämä systeemi. Meni vaan. Meni vaan. Alkaisi olla tää reissu taputeltu. Merkuteltiin tuossa vielä vähän Katikan kanjonin laavulla ja kierros tehty ja Autolla kohta pieni. juu, ja suunta kotiin. Ja minä lähden töihin. Se. Kiitos kun katsoit videon ja pistä kanava tilaukseen, jos oli mukavaa sisältöä. Eikä se ole muuta kuin seuraaviin seikkailuun. Me lähdetään olemaan kotiin päin. Joo. Seuraaviin seikkailuihin. Hei. Heippa! Tää tuli kyllä aika valoisa. Valoisaa tuli. Tuli valoisa. Ei oikein nyt lähe kuule. ei nyt ei kyllä lähde. Eikö se ole hyvä sinne? Ja nytkö niinku loppu? Ei tästä nyt mitään tarinatulkiota tehdä. Ei sitten. Ei päässyt väärä paikka. Niin tuolla. Se on askel pitenee tai elämä lyhenee kuule ukko hyvä. Kuuluuko hyvin? Kummalle puolelle? Mihinkä sä tuut? Joo.